Morjes. Mä julkaisin vähän aikaa sitten videon, jossa mä tein testiautomaatio tuonne mun nettisivuille. No nyt ChatGPT:stä on tullut uusi versio 4o, johon pystyy antaa syötteenä myös nettisivujen osoitteita. Tästä mä sainkin idean, että minkälaisia testiautomaation ChatGPT tekisi Robot Frameworkilla ja Seleniumilla. Mennään kattoo. Ja ihan ekalla yrittämälläkin tulos on suhteellisen järkevää, eikä se ohjeistaa asentaa robotin ja Seleniumi. Tosi Pythonista ei ole mitään mainintaa, ja sen jälkeen kuinka luoda kansioja sinne tiedosta. Tuo tiedoston luominen on toki järkevää, jos haluaa pitää tätä tapauksen erossa muista, tai jos esimerkiksi VS Codesta haluaa avata sen kansioon ja nämä vaan siihen liittyvät tiedostot. Mutta ei tämä silti ollut semmoinen asia, joka itsellä oli ekana mielessä. Sitten se antaa itse tiedoston, jossa asetuksessa olet käyttää Selenium Library ja muutama muuttujakin on määritelty. Tässä sivun avaaminen on tehty jokaisessa testissä uudestaan, joka fiksuu siinä mielessä, että nämä testit ei ole riippuvaisia toisistaan. Se, miksi tuossa kotisivun avaamisessa ei selanta suljeta, eikä ole järkeä tästä nimenomaisesta syystä, kun kaikissa muissa testeissä kuitenkin avataan uusi selan ikkuna. Tuo sivujen välillä navigointi on kuitenkin vähän hassu. Mä luulen, että se johtuu siitä, että mä pyysin aluksi ChatGPT:tä käymään vaan etusivulla, joten se ei varsinaisesti tiedä, mitä noilla muilla sivuilla löytyy. Sen takia siirtyminen sivujen välillä on pyritty tarkistamaan nappulasta löytyvät tekstillä. Kun annoin listan sit noista eri sivuista tuolla mun sivustolla ja pyysin ChatGPT tekemään teksti uudelleen, niin varmistuksetkin alkoi näyttää järkevämmiltä. Nyt se tarkastaa jokaisen sivun titteli, ihan niin kuin itsekin tein. Sen lisäksi se pyrkii tarkastamaan tekstiä, joka löytyy sivulta. Tässä ongelmana on se, että suurimmassa osassa tapauksista se on vaan ottanut tuon tittelitekstin siihen, mikä ei varsinaisesti tarjoa mitään lisäarvoa tuolle testille. ChatGPT:llä koodia tai tekstiä rakentaessa ei välttämättä kannata yrittää tehdä yhtä promptia, jolla saisi kerralla koko projektin valmiiksi, vaan enemmän hioa pieni osi kuntoon. Esimerkiksi tässä koitin pyytää ChatGPT muokkaamaan testeistä avainsanoja, mutta se laittoikin yhden avainsanan, jota käytti kaikissa testeissä. Ei aivan se, mitä halusin. Toki ongelmana voi olla myös mun prompti. Määritin uudestaan, mitä tarkoitin, ja seuraavalla kerralla sainkin haluaminen ulos. En tosin tiedä, kuinka hyödyllistä tämä oli. Niin kuin manuaalinenkin muuttaminen tässä tapauksessa olisi käynyt aika nopeasti. Mä kysyin ChatGPT:ltä myös, että olisiko tässä jotain enemmän, mitä voisi testata. Ja muutama ihan hyvä ideakin tuli. Eli ihan ekaksi tämä sanoi, että voisi testaa kaavaketta tuolla sivuilla. Tai no ei tuolla mun sivulla ole kaavaketta, että sinänsä tämä on vähän outo testi, mutta monilla sivuilla kyllä on, niin sen ymmärtää, että se ehdottaa sitä. Niin, ja semmonen olisi vielä hyvä mainita, että tässä vaiheessa, kun tätä kysyin, niin se oli tuossa käynyt vaan sillä etusivulla. Toinen oli tämmönen responsiivisuustesti, eli testataan eri näyttöjen koolla tätä. Tämä on nettisivu. Tämä on kyllä ihan fiksu idea kokeilla yleisesti ottaa eri kokoisilla näytöillä, että miten se toimii ja näin poispäin. Sitten oli navigointilinkit. No, tässä mä en näe varsinaisesti mitään eroa siihen, että testaa sitä yläpalkkilinkkiä tai muita. Niin, niihin on kuitenkin koodattu nämä samat osoitteet ja noin poispäin. Sinänsä tämä ei tuo kyllä mitään lisää tuohon testaukseen. Sitten oli tämmönen contentin verifiointi, ja koska tuolla mun sivustolla ei juuri mitään muut contentia ole kuin mitä on jo testattu, niin tää on edelleen aika lailla ihan sitä sama testaamista tässä. Sitten oli vielä tämmönen error handling testitapaus, eli mennään semmoiselle sivulle mitä ei oo ja katsotaan, että tuleeko sieltä tommonen 404 sivu, mutta joo. Mulla ei tosissaan tämmöistä sivua kyllä ole tuolla nettisivulla käytössä, että niin, ei tulisi. Ehkä semmoinen pitää joku päivä tuonne keksiä. Nyt ei ole kuitenkaan se päivä. Nyt on aika testaa, toimiiko tämä mikki yhtään. Kiittää, että olet katsonut tänne asti. Toivottaa oikein mahtavaa päivää. Ja pyytäisi sua pysymään mun kontentin parissa. Nähdään taas ensi kerralla.